Suomalla loppu työt ja se opiskelut jatkuu. Mulla puolestaan loppu kesäloma ja koti-isyys. Mä palasin takaisin töihin ja arki on lähtenyt pyörimään. Tässä jaksossa katsotaan, että miten se toimii. Mulla on tiettyjä aamurutiineja aina, kun menen töihin. Työmatkani alkaa istumalla kypsänä junassa. En pidä aamuista. USA:n politiikka ei paranna mielialaani, mutta uutiset pitää lukea silti. Poistun junasta Tikkurilassa ja kävelen automaattiohjauksella kohti aseman S-Markettia. Sieltä ostan lähestulkoon joka päivä samat asiat evääksi. Aamupalaksi syön 2 Imatran rukista Karjalan piirakkaa. Lounaksi ostan kokkikartanon täyteläisen pinaattikeiton, joka on alkanut jo maistumaan puulta. Näin aikaisin aamulla muutosten tekeminen ostoksiini vaatisi kuitenkin liikaa aivokapasiteettia. Juomaksi ostan Pepsi Maxia ja hiilihappojuomien pilaamille hampailleni Xylitol-purukumia. Sitten juoksen takaisin asemalaiturille ja vaihdan K-junaan, jolla pääsen töihin. Työpaikallani vloggaaminen ei ole sopivaa, mutta ruudussa näkyvä kuva liittyy etäisesti työhöni. Kotimatka sujuu aamuun nähden käänteisessä järjestyksessä. Kotiin päästyäni poimin auton ja haen lapset päivähoidosta. Oliko kiva päivä? Mukavaa. Iloisten huudahduksien säästämänä lapset levittävät lelut olohuoneen lattialle ja repivät sohvatyynyt paikoiltaan, mutta Suoma jatkaa iltaansa staattisemmissa merkeissä. Mä opiskelen herediteetistä, penetranssista ja vaihtelevasta ekspressiosta. Okei, siistiä. Kultaa, saaks mä saikkuu? Et sä vitsit kirjoittaa. Mielenterveydellisistä syistä kyllä. Yes. Sydämentykytystä. Lasten mentyä nukkumaan Suoma jatkaa opintojaan ja minä lähden ulos. Tämä on tämmönen rutiini mulla tulla iltakävelylle kaupungille, koska meiltä kotoa on vaan semmonen 7 minuuttia junalla tähän keskustaan. Mun mielestä on paljon kiinnostavampaa tulla tänne käveleen, kuin mennä ihmettelemään pusikoita. Ehkä siistä juttu täällä Helsingissä on se, että täällä on paljon tämmöistä katettua tilaa, missä pystyy kävelemään. Varsinkin silloin, kun on hirveän huono keli, niin tää on ihan täydellistä. Lopulta on aika hypätä junaan ja mennä kotiin. Koska mun ammatti liittyy musiikkiin, mä oon ollut aika laiska tekemään omaa materiaalia viime aikoina, mutta nämä vlogit on ollut ihan loistava tekosyy alkaa tekemään musiikkia uudestaan. Vaikka nämä taustamusat onkin kyhätty aika vasemmalla kädellä, niin mun mielestä on kuitenkin parempi tehdä jotain, kuin olla tekemättä mitään. Nyt kello alkaa olla aika paljon, joten pitää mennä katsoa Netflixiä. Lauri kiittää ja kuittaa.